Moi taas kaikille. Jos et ole katsonut mun kanavaa aiemmin, laita kanava tilaukseen. Se auttaa mua. Pystytään tekemään parempia videoita. Tänään me käsitellään hybridin ja vähän sähköautonkin akkuja. Ja me testataan tuosta Panamerasta nyt toi akku. Sillä on 110 000 ajettu. Joten joku voisi ajatella, että sen pitäisi olla jo loppusena, kun se toimii kuitenkin hyvin, mutta tällä paketilla me varmistetaan, että missä kunnossa se on. Ja tämä laitehan on tämä hyvin tunnettu Aviloon testauslaite, ja tämä on varmaan edelleenkin yksi parhaista, ellei paras. Ja eniten niin kuin standardoitu tapa mitata, missä kunnossa akku on. Niihin valmistajien omiin ilmoittamiin, mitä sieltä löytyy monesti sieltä valikoista, niin niihin nyt ei voi luottaa. Oliko niin, että Hyundaillakin se näyttää yli 100% siellä omassa valikossaan, vaikka todellisuus on jotain muuta. Niin. Me käytetään nyt tämmöistä luotettavaa laitetta, joka ei ole sidonnainen mihinkään auton valmistajiin, joten se on puolueeton. Mistä tällaisen laitteen sitten saa? No, Futuresin verkkokaupasta löytyy. Laitan tuohon linkin. Sen saa sitä kautta tilattua kotiin. Ja silloin yleensä ajetaan näitä niin sanottuja pitkiä testejä, joka me tässäkin suoritetaan. Siellä on erikseen myöskin sellainen flash-testi, eli niin sanottu pikatesti, mutta se käytännössä on vähän vastaava kuin miten ne valmisteen omat valikossa olevat näyttää, eli ei luotettavia. Niin tämä, että ajetaan akku tyhjäksi täyteen tällä pidemmällä testillä, niin tämä on se ainoa luotettava. Kun sä tilaat tämän laitteen, niin mitä sä sitten saat? Täällä Avilon pakkauksessa on aina esivalmisteltu kyseiselle autolle, rekkari sen takia kysytään, niin kyseiselle autolle valmiiksi konfattu se testin aloitus tänne laitteeseen. Sen lisäksi täällä tulee kaapelit ja lähetetään yleensä ne kaapelit, joita siihen kyseiseen autoon tarvii. Teslallahan on poikkeukselliset kaapelit ja myöskin ne OBD-porttien paikat, eli siellähän tätä standardia niin sanotusti ei noudateta. Ja siihen on omat kaapelisarjansa. Lähestulkoon muissa autoissa niin menee yhdellä kaapelilla, tällaisella perus OPD:llä, josta on kaksi eri versiota, tämmöinen käännetty ja suora. Eli vähän, että miten siinä kyseisessä autossa se mahtuu sinne paikkaansa, niin jompaa kumpaa kaapelia käyttää. Jossain Mersus on myöskin poikkeava kaapeli, ja se lähetetään silloin mukana se poikkeava kaapeli. Kytkentähän tässä on hyvin yksinkertainen. Eli käytännössä me otetaan tämä OPD-kaapeli, me laitetaan sitä laitteeseen kiinni, naks, ja tämä toinen pää tulee autoon. Ja aina ensiksi, ennen kuin testi aloitetaan, oli se sitten sähköauto, plug-in hybridi, mikä tahansa, niin akku ladataan aivan täyteen. Vähintään sinne jonkun 95-97 hujakoilla. Sen jälkeen mä näytän tuossa kohta, niin käynnistetään tuosta sovelluksesta ja sitten käytännössä seurataan vaan niitä ohjeita ja sitten ajetaan akku tyhjäksi. Hybridissä se ajetaan aina kerralla tyhjäksi. Eli siinä ei voi pitää taukoja, mutta hybridin kantusädekki on yleensä niin pieni, että se on aika helppo. Sähköautossa sitä voi jakaa useammalle päivälle ja ajaa ihan normaalia ajoja. Sitten kun akku on tyhjä tai alle 5%, tai noin 5%, niin silloin se testi on valmis. Ja se ilmoittaa koko ajan siellä applikaatiossa, että mikä on tavallaan se tila ja koska se on valmis. Se on hyvin yksinkertaisesti. Ei tarvitse kun seuraa sitä linkistä aukeavaa Peppi-sovellusta. Joo. Lähdetään kytkettämään tuonne autoon. Eli akku on ladattu nyt täyteen ja nyt me käydään vaan kytkettämään OBD-portti.
Jouto kannattaa laittaa sillä, että se ei ole tiellä, eli esimerkiksi maton alle käärii sen, ajossa se ei sitten häiritse millään tavalla. Se oli noin yksinkertainen. Ja tosiaan ennen laitteen toimitusta, niin me ollaan saatu alustetusta laitteesta ilmoitus sähköpostiin, että tervetuloa testiin. Käytännössä klikataan vaan sen jälkeen tuosta käynnistä Aviloo-testi nyt. Ja toi tulee aina asiakkaan kielellä toi, valitsemalla kielellä, on se sitten ruotsi, suomi tai englanti, niin nämä sähköpostit. No niin, akku on ajettu tyhjäksi ja sai viestin puhelimeen, että se testi on suoritettu. Nyt annetaan olla hetki tuossa vielä tämän jälkeen, niin paikoillaan, koska se lähettää sen datan sinne Aviloon palvelimelle. Sitten me voidaan sen jälkeen ottaa tämä irti. Ja sitten se lähetetään Futuresille takaisin, pakataan laatikkoon ja laitetaan palautusosoitteella matkaa. Sen osalta homma on selvä. Nyt menee pari päivää ja mä saan viestin sähköpostiin, missä on se sertifikaatti. Joten jäädään odottelemaan sitä. Testi tuli tehtyä, raportti tuli sähköpostiin. Nyt voitaisiin yleisesti keskustella siitä, että olisi toi tulos hyvä vai huono. Sehän on vaan luku. Jos katsotaan tätä tulosta, niin se oli 82% se akku. 110 000 ajettu. Yleisesti kai noin 70% alkaa olla sitten sellainen raja, että se ehkä alkaa olla vaihtokunnossa, eli siihen nähdenhän tässä on matkaa vielä. Ja sitten on huomioitava se, että ensimmäisten 10 000 aikana sekä sähköautossa että hybridissä, niin se akkuhan kuluu paljon nopeammin. Eli sähköautoissakin sinne 90 hujakoille se tippuu aika nopeasti. Sitten se pysähtyy tai hidastuu. Se, että kuinka kauan tästä 82 menee siihen 70, aika näyttää. En osaa sanoa. Nostan vielä sen verran vähän kokemuksia, vaikka tuloksia on nähty, että mitä ne on. Sähköautossa on isompi akku, niin 100 000, se ei ole mikään ihme, että 100 000 ajetussa sähköautossa se akun kapasiteetti on edelleen 90 tai ylikin. Eli siihen nähden tavallaan noin pieni akku, 82, noilla kilometreillä ei välttämättä ole huono. Kennojännitteiden poikkeama oli käytännössä ihan olematon, mikä on hyvä juttu. Eli BMS on hoitanut ainakin hommansa siellä, eikä siellä ole mikään kenno päässyt vanhentuu toista ennen. Mitäs muuta tästä pystyisi sanoa? Alkuperäisen Strange on toki laskenut. Se on nyt jotain 30 hujakoilla. Mä en nyt muista tarkalleen paljon tuossa oli. Se ns. Luvattu, ehkä 40 jotain. Ei vaikuta kuitenkaan mitenkään mun käyttöön, koska en mä sillä sähköllä varsinaisesti aja, ehkä joskus, harvemmin, vaan ton koko sähkön ideahan tossa on saada sitä lisäboostia tohon koneeseen sitä välitöntä voimaa sinne alakierroksille. Joo. No, jos se akku nyt sitten jouduttaisiin uusiin, jossain kohti mun aikana vielä, ei sekään mahdottomuus ole, niin onneksi hybridissä on aika pienet akut, ne on helppo irrottaa, paljon helpommat kuin sähköautoissa, koska ne painaa niin paljon. Hybridissä se on suht kevyt, se akku. Se on takakontissa tossa, se on suht helppo vaihtaa ja
sen hintakaan ei välytä, mitä mä katsoin käytettyjä, niin ne olisin 3 ja 5 000 euron välissä, ja ne oli aika matalilla kilometreillä. Se, että missä kunnossa ne on, onko ne ikääntynyt jotenkin, sitä ei voi tietää, koska niille harvemmin on mitään testejä tehnyt silloin, kun ne purkaamot myydään. Eli se selviää sitten sen jälkeen, kun se akku on täällä. Se, että 3 ja 5 000 euroa, miten se tulee tulevaisuudessa, halpenee ne vai kallistuuko ne, sekin on vähän silleen, että siitä on vähän vaikea sanoa. Koska kysyntähän määrää sen hinnan. Jos käy niin, että akkuvaihto joudutaan paljon suorittamaan ja käytettyjä akkuja ostetaan, niin silloin ne hinnat todennäköisesti tulee nousemaan ennemmin kuin laskemaan. No jakut on aina vuosimallikohtaisia, eli esimerkiksi uudempaa akkua tuskin tuohon voi laittaa. Sama kaikissa sähköautoissa, ne on sidottu siihen tieteen mallivuoteen, niiden uusien akkujen saatavuus todennäköisesti heikkenee, eli käytännössä ollaan ihan niiden käytettyjen varassa. Ja sitten määrää puhtaasti se, että kuinka paljon niitä halutaan ja tarvitaan, niin mikä niiden hinta tulee olemaan. Mutta vaikka noin on suhteessa noin hybridiakun hinnat on kalliimpia kuin täyssähköjen, jos ajatellaan niin kilohinnaltaan, niin näin se menee. Niin kyllä mä silti ennemmin sijoitan 3 000–5 000 tähän autoon, että se saa tuoreen akun tai tuoreemman akun, kuin se, että mä laittaisin johonkin about 18 000 euron Model 3:een 10 000 euroa siihen, että mä saan siihen uuden käytetyn akun. Eli käytännössä silloinhan se on jo yli puolet sen auton arvosta, niin ennemmin mä purkaisin siitä kaikki oleelliset osat ja panisin sen paaliin sen koko auton noin muuten. Ei siihen varmasti kannattaisi enää sitä 10 000kaan sijoittaa. Mutta silloin kun auton hinta on kalliimpi, siihen voi myös sit sijoittaa enemmän. Mutta näin, katsotaan sitten, että jos tulee ajankohtaiseksi vaihtaa tuo akku, niin sitten vaihdetaan. Siellä on vesilinjat, siellä on kaikki sähköt, mutta ne nyt on pois kytkettävissä siksi aikaa. En mä näe sitä minä ongelmana. Se, otetaan se vanha pois ja laitetaan uusi tilalle, niinhän nämä kaikki korjaukset menee. Löytää vaan sopiva akku siihen tilalle. Sitten matka jatkuu seuraavat 200 000 kilometriä. Ei mulla muut. Tämä oli tämmöinen testi ja kiva syöksyä katsoa tän ja toivottavasti tästä oli jotain hyötyä. Tilatkaa näitä akkutestejä, niin tiedätte missä kunnossa teidän hakut on. Monille vaihtoautoille on tehty nämä testit jo valmiiksi siinä vaiheessa kun ne myy. Ei aina, mutta suosittelen kyllä ostettaessa tekemään teet tämmöisen testin. Testin aina sille autolle, niin ei tule sitten pettymyksiä siinä, että eikä tule vääntöä siitä. Sitten se myyjä liikkeen kanssa siitä akusta sitten myöhemmin. Se on selkein peli, että kaikki tietää, missä kunnossa se on. Mennään taas sitten eteenpäin ja palataan seuraavalla videolla. Moro! Onkohan toi akku oikeasti edes ok? Onkohan mä ihan paskaa? Varmaan puhuu ihan paskaa tänne. Varmaan ihan loppu oikeesti. Kurkata. Voi helvetin 16. Okei. Okay. Se siitä sitten.